Tämä perustuu klassiseen 3-1 menetelmään, jonka teki tunnetuksi Jose Silva. Meditaation myötä saavutetaan rentoutunut tila ja nukut hyvin ja ajan myötä kerta kerrallaan paremmin. Tämä meditaatio tuottaa rentoutuneen olon, vähentää jännitystä, levottomuutta ja lisää hyvinvointia. Ja kun nukut hyvin ja päivä päivältä paremmin, olo on päiväaikaan keskittynyt ja ongelmat ratkeavat helpommin. Ja oikea aika kuunnella tätä unimeditaatiota on juuri ennen unta. Tämä on tarkoitettu yksinomaan saattamaan sinut hyvään uneen. Ja aloitamme. Hakeudu oikein mukavaan nukkuma-asentoon. Sulje pois mielestäsi kaikki häiriötekijät. Päästä irti huolista, ajatuksista ja jännityksestä. Nosta ja laske kevyesti hartioita. Kierrä kevyesti päätä puolelta toiselle, rentouttaen niska. Ja rentouta vielä kädet ja jalat antamalla niiden kiertyä kevyesti puolelta toiselle muutaman kerran. Niin että voit sen jälkeen pysyä verraten liikkumattomassa asennossa. Sitten anna itsellesi pieni hetki ja muotoile mielessäsi oma toiveesi, jonka haluaisit toteutuvan. Se voi liittyä terveyteen, työhön, ihmissuhteisiin, onnellisuuteen tai mitä vaan pidät tällä hetkellä tärkeänä. Päästä sitten irti toiveistasi ja luota siihen, että se toteutuu. Ja nyt tunne, miten kehosi alkaa asteittain rentoutua ja hermosto rauhoittuu. Ota muutama pitkä ja rauhallinen hengitys sisään ja ulos. Hengittäen sisään. Tunne, miten vatsasi liikkuu hengityksen myötä. Ja hengittäen ulos pitkään. Anna parasympaattisen hermoston aktivoitua ja rauhoittaa sinua. Tunne, miten keho rauhoittuu enemmän ja enemmän. Miten pitkä uloshengitys rauhoittaa kehoa ja mieltä yhä enemmän ja enemmän. Ja keho ja mieli rentoutuu yhä enemmän nyt, kun rentoutuminen on päässyt alkuun. Ja tässä rentoutumismenetelmässä on 3 tasoa. Aloitamme 3. tasolta, kehon rentouttamisesta.
kerran syvään ja uloshengityksellä kuvittele mielessäsi ja näe mielessäsi numero 3. Ja kun näet numeron 3 mielessäsi, toista uloshengityksellä numero 3 3 kertaa mielessäsi. Auttaakseni sinun kehoa edelleen rentoutumaan, nimeän ja rentouta nyt eri kehon osia. Sinun tarvitsee vain antaa mielesi seurata sanoja ja opit rentoutumaan fyysisesti, saavuttamaan rentoutumistason 3. Rentouta päänahka. Rentouta otsa. Rentouta ohimot. Rentouta silmät ja silmäluomet. Rentouta kasvot. Rentouta leuka ja kieli. Rentouta kaulan alue. Rentouta hartiat. Rentouta rintakehää ulkoisesti ja sisäisesti. Rentouta käsivarret, kämmenet ja sormet. Rentouta vatsanseutu ulkoisesti ja sisäisesti. Rentouta reidet. Rentouta polvet. Rentouta pohkeet. Ja lopulta rentouta jalkaterät ja varpaat. Olet nyt fyysisesti rento ja rentoutunut. Olet rennompi ja hyvinvoivampi kuin aiemmin. Ja toiston myötä enemmän ja enemmän. Tämä on fyysisen rentouden taso 3. Ja milloin tahansa jatkossa toistat mielessäsi kuvan numerosta 3 ja toistat sitä mielessäsi 3 kertaa, voit rentoutua yhtä hyvin kuin nyt. Ja vielä enemmän, mitä useammin toistat tämän meditaation. Ja siirrymme eteenpäin varmistamaan henkisen rentoutumisen tason 2 rentouteen tässä meditaatiossa. Samalla kun hengität pitkään ulos, kuvittele ja toista hiljaa mielessäsi numero 2 3 kertaa. Ja tällä rentouden tasolla mitkään tavalliset ulkoiset äänet eivät häiritse sinua. Tavalliset ympäristön äänet rentouttavat sinua. Ja olet nyt henkisen rentouden tasolla. Mieli on rauhallinen ja tyyni. Ja tällä tasolla voit helposti kuvitella mielessäsi rauhallisen, miellyttävän paikan. Kuvittele, että olet tuossa rauhallisessa, miellyttävässä paikassa. Kuvittele, että olet täsmälleen siellä, paikan päällä. Ja kuvittele elävästi, näe itsesi siellä, kuule tutut äänet, näe tutut kuvat, tunne tutut tuoksut ja kuvittele, miten kosketat jotakin kädelläsi tuossa paikassa. Eläydy kaikin tavoin, kun kuvittelet itsesi tuohon paikkaan.
Ja anna mielesi vain vaeltaa ja kuvitella elävästi tuo itsellesi mieluisa paikka. Ja hengitä jälleen syvään ja rauhallisesti. Samalla kun kuvittelet ja toistat mielessäsi numero 1 3 kertaa. Ja olet nyt tasolla 1, tavoitellussa rentouden tilassa. Kaikki toimii optimaalisesti ja tunnet hyvinvointisi kasvavan. Ja voit edelleen syventää hyviä ja miellyttäviä tuntemuksia. Voit tehdä syventämisharjoituksen laskemalla hiljaa mielessäsi 15 alaspäin. Ja kun lasket alaspäin, voit jokaisella laskevalla numerolla tuntea rentoutuvasi mukavammin ja enemmän. Ja kun saavutat numeron 1 tai jo aikaisemmin, saavutat syvemmän ja rauhallisemman ja syvemmän mielen kuin aiemmin. Olet nyt miellyttävässä tilassa, täysin rentoutunut, rentoutuneempi ja syvemmin rentoutuneempi kuin aiemmin. Ja voit edelleen syventää rentoutta. Teet sen yksinkertaisesti rentouttamalla silmäluomet ja otsan alueen. Anna nyt silmäluomien ja otsan rentoutua täysin. Anna silmän alueen pienten lihasten rentoutua täysin. Tunne, miten kaikki silmän ympäristön pienet lihakset rentoutuvat. Ja tunne, kuinka rentoutuneet silmät ovat. Ja anna tämän saman rentouden levitä koko kehoon. Aina varpaisiin asti. Ja tunne, miten ajaudut syvemmin ja syvemmin rennoksi. Ja kuinka upeaa on ollakaan niin syvästi rentoutunut. Erittäin mukava, hyvinvointia lisäävä olotila. Rauhallinen ja tyyni. Ja sydämenlyönnit rauhoittuvat. Aivan hieman normaalia rauhallisemmiksi. Ja hengitys on niin vakaa. Niin rauhallinen. Hengittää sisään nenään. Ja ulos suun kautta. Kasvojen lihakset rentoutuvat. Ja kaikki jännitys sulaa pois. Koko keho päästää irti. Ja kaikki mitä on lepo. Ja hetken ajan haluan, että kuvittelet mielessäsi, miten hetken ajan voisit vain leijailla kevyesti kehon yläpuolella. Ajatellen, miten kohta palaisit takaisin kehoon. Tuoden mukanasi kehosi vain rentouden, keveyden ja mukavuuden. Mukavaan ja miellyttävään uneen. Kaikki muu poistuu mielestäsi.
siihen voidaan palata taas muuna aikana. Kaikki muu poistuu mielestäsi. Ja niin tapahtuu. Ja nyt haluaisin, että palaat takaisin kehoon, kun kuvittelet pehmeästi ajatuksissa palaavasi takaisin kehoon. Tunnet olosi täysin mukavaksi, rauhalliseksi ja helpoksi. Ja huomaat, miten uskomattoman pehmeäksi ja tasaiseksi hengityksesi on tullut. Tunnet olosi pehmeäksi. Tunnet olosi rauhalliseksi. Ja lihakset otsalla ja ohimuilla rentoutuvat täysin. Ja nekin lepäävät. Syvästi. Syvästi leväten. Ja tuntuu kuin ne olisivat yhtä raskaat. Kuin syvästi lepäävät silmät. Ja sinä tiedät, että voisit avata silmät, jos tarvitsisi. Tai jos haluaisit. Mutta juuri nyt haluat vain levätä. Ja sallit silmien pysyvän suljettuina. Sallien leuan rentoutua myös. Pelkästään leväten pehmeästi. Samalla kun sallit tuon pitkän rentouttavan hengityksen. Niska lepää pehmeästi ja salli tuon upean pehmeän tunteen sisälläsi. Ja pehmeä tunne leviää alaspäin. Ja edelleen sinun hartioihin. Ja sinun käsivarret, kädet ja sormet. Kaikki tuntuvat hiukan raskailta. Pelkästään tahtoen levätä. Ja saatat ehkä vielä huomata pienen säkenevän tunteen sormenpäissä. Ja se on hyvä niin. Ja sallit sinun mielen, kehon, pehmeästi hidastua hieman. Tämä rauhallinen pehmeä tunne jatkaa leviämistään koko kehoon. Leviten pehmeästi rintakehän alueelle. Ja huomaat hetkellisesti, ohimenevästi rintakehän liikkeen ja vatsan seutu rentoutuu. Pitkän syvän hengityksen mukaan. Tuo syvä hengitys ja rauhallinen kehosi liike. Hengityksen tahdissa. Sallii mielesi tietää, että kehosi on valmis lepoon.
valmis latautumaan ja rauhoittumaan. Pehmeä mukava tunne tavoittaa jalkasi. Jalkaterässä ja varpaasi. Kaikki rentoutuu. Kaikki ollaan. Kuten sormissa aiemmin, saatat tuntea kevyen, säkenevän tunteen varpaissa. Tai jopa energian aaltoilun koko jaloissa. Ja se on hyvä niin. Sallit vaan kaiken tapahtua. Ja sallit koko kehon tehdä sen, mitä kehon tarvitsee tehdä. Levätä. Ja tiedät, että ajan antaminen itselleen on tärkeää. Sinä olet tärkeä sellaisena kuin olet. Sinun elämällä on todella merkitystä. Ja olet paras, mitä voit olla. Ja osaat rentoutua. Sallien mielesi levätä. Sallien mielesi latautua. Ajatukset saavat tulla ja mennä. Sallien ajatusten vain olla. Ne ajelehtivat mieleesi ja mielestä pois. Kiinnität huomion hengitykseen. Pehmeän rintakehän nousuun ja laskuun. Rauhalliseen tunteeseen, joka on kehossasi. Huomaten, että kun olet hyvin hiljainen, voit jopa huomata pulssin, pehmeän tunteen, kun mielesi ja kehosi valmistuu syvään uneen. Syvä uni. Tietäen kaikilla mielen tasoilla. Että olet täysin turvassa. Tietäen, että herät aina hätätilanteessa. Tai kun kehosi on valmis heräämään levon jälkeen. Tai jos kuulet varoitusäänen. Tietäen, että voit mennä rauhassa uneen heti kun haluat. Alitäyden mielesi kuuntelee ja huomaa kaiken. Tietoinen mielesi voi pohtia. Se voi ajatella. Tai se voi kiinnittää huomioon johonkin. Mutta sen ei tarvitse. Koska alitajunnan mielesi ymmärtää, kuuntelee ja tekee työtä hyväksesi. Vaikka tietoisella mielellä on monta huolta, kiinnostusta ja tarkkailtavaa.
Alitajuinen mielesi tekee työtä pelkästään hyväksesi. Omaksuen vain asioita, jotka ovat sinulle hyödyksi. Alitajuinen mieli ymmärtää, tietää, se on hyvän tahtoinen. Ei tarvitse yrittää mitään, muistaa mitään, jonka jo muistat. Ei voi unohtaa mitään, mitä ei unohda. Jotakin, jonka muistaa niin helposti. Ja kaiken muun voi päästää irti. Sinun tietoinen mieli tekee niin. Muista, että voit unohtaa niin helposti. Unohda nyt yrittäminen tai ponnisteleminen. Huomaten, että asiat tapahtuvat. Joskus ne taas eivät tapahdu. Ja ainoa merkityksellinen on lepo. Ja mielesi silmin kaikki mitä on lepo. Vain kuunnellen ääntäni. Alitajuntasi kuuntelee. Ja tietoinen mieli voi tehdä mitä se tekee. Kaikilla alitajuntasi tasoilla on syvempi ja syvempi rentous. Vähitellen päästät irti. Tietäen, että voit. Kun olet valmis. Nauttien miellyttävästä tunteesta. Tyytyväisenä. Ja kiitollisena. Sinun mahdollisuus levätä. Aika rauhaa. Aika mukavuuteen. Tietoisena, että alitajuntasi kuuntelee. Ja hyväksy kaikki sinulle hyödylliset suggestiot. Tietoinen mielesi voi osallistua myös. Olen tyytyväinen tähän aikaan. Tähän lepoon. Kaikki kokemuksessa on vain hetki ajassa. Uudet hetket tulevat ja menevät myös. Ja hetken kuluttua lasken 5–1. Ja kun lasken, mielesi vie sinut miellyttävään hetkeen. Kaikilla mielen ja kehon tasoilla. Laskeutuen syvemmin ja syvemmin rauhaan. Rakentaen paikan mieleesi. Paikan, jossa tunnet täyttä vaivattomuutta. Paikka yksinomaan lepoon. Kun lasken, voit huomata numeroita.
Vain joitakin numeroita. Tai et mitään numeroita. Kun olet mielesi sallis mun ajelehtiä tähän mielesi paikkaan. Syvään lepoon. Niin syvään. 5. Rauhallinen. Tyyni. Täysin helppo. Jokainen paikka sinussa tuntee helppoutta ja tyyneyttä. Löytäen tämän erityisen paikan mielessäsi, joka kuuluu vain sinulle. 4. Liukuen syvemmälle ja syvemmälle tähän paikkaan. 3. 2. Nauttien turvallisesta tunteesta, joka kuuluu vain sinulle. 1. Täysin helppo. Ajelehtien syvään uneen. Syvä uni. Sinä ansaitset unen. Sallit itsesi nukkua syvään. Ajelehtien syvään lepoon. Rauhallisesti. Rakastavasti. Ja hyvin ystävällisesti kehoasi kohtaan. Ei ole mitään muuta tärkeää kuin lepo. On aika kaikella. Ja mielesi ja kehosi olla hiljaa. Levät. Lepo on niin arvokasta. Se on sinun. On aika. Tämä aika on sinun. Tämä rauha ja levollisuus on arvokasta. Ajelehtien syvään uneen. Nyt. Syvään uneen. Olet ihmeellinen. Olet arvokas. Ja olet hämmästyttävä. Syvään uneen. Nukkuen nyt. Nukkuen nyt. Nukkuen nyt. Syvä. Rauhallinen uni. Syvä uni. Syvä uni. Syvä uni. Syvä uni. Nukkuen nyt.